Mestis. Hockey League. Ja tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistöön. Hermes KV kolmas ottelu on päättynyt Hermeksen 4-2 voittoon. Otetaan ensin mietteet illan ottelusta. Vierasjoukkueen päävalmentaja Jyrki Rantala, ole hyvä. Joo, kiitos ja onnittelut Hermekselle voitosta. Vähän kaksijakoiset tunnelmat tuossa, että pysyttiin hyökkäyspäähän pelaa parhaan pelin tässä sarjassa, mutta sitten taas toi puolustaminen ei ollut sitä, että millä pelejä voitetaan. Toki Hermeksellä oli se pelihallinta pitkälti, mutta että ehkä kuitenkin annettiin tietyissä paikoissa liikaa siimaa ja sitten ne tuli ne pomput ahkeramalle joukkueelle ja tällä kertaa se oli Hermessä. Kiitoksia oikein paljon. Otetaan seuraavaksi kotijoukkueen päävalmentaja Maukka Pajuluoma. Ole hyvä. Joo, kiitos. Pitkälti samalla lailla näin pelin kuin kollegakin. Ja antoi isomman, kovimman vastuksen meille tässä sarjassa niin kuin pelillisesti ja nimenomaan sillä, että löysi se hyökkäyspeli ja vanhat äijät Hildeni Niemi niin joka kerta, jos pääsi kuljettaa sinisen yli, niin loi vaarallisen tilanteen. Ja se oli meille tänään kovin haaste tässä sarjassa ja haiskahtaa vähän siltä, että joka peliin pitää parantaa, että voi voittaa peli. Mutta sitä vartenhan tätä pelataan ja näitä pelejä pelataan, että joudut suorittamaan hyvin tai saat suorittaa hyvin ja lyödä itsesi likoon. Ja mikä sen hienompaa, ainakin uskoisin tuolla ei tämä nyt coachina niin hienoa, mutta pelaajille ainakin luulisi olevan. Kiitos. Otetaan Maukka vielä yksi nopea kysymys. Paljon tuli kysymyksiä tuolla Twitterin puolella. Onko Markkula kunnossa seuraavassa matsissa? Ei sitä tiedä varmaan Markkula itsekään, että onko kunnossa. On, toivottavasti on ja sota ei yhtä miestä kaipaa. Näin se vaan menee. Kiitoksia oikein paljon valmentajat ja hyvää matkaa Tampereen suuntaan KV:lle. Kiitos. Yes.